Mulle tässä osa-aikaisessa yrittäjyydessä hienointa on se, että mä voin tehdä just sellaisia juttuja kuin itse haluan. Päivätyössä on aina kiire, eikä useinkaan voi tehdä asioita niin hyvin kuin haluaisi. Omalla yrityksellä mä keskityn tekemään hitaampia ja vähän erikoisempia juttuja, sellaista taidehörhöilyä. Niin, eihän tää alkuun mitenkään kannattavaa ollut, kun kyse oli enemmänkin intohimosta ja harrastuksesta, niin mä hinnoittelin mun työn ihan alakanttiin. Sitten mä otin onnistuyrittäjänä palvelusta käyttöön sellaisen kannattavuuslaskelman ja huomasin, että hinnoittelun takia koko homma oli ihan tappiollista. Samalla huomasin, että eihän mulla ollut niistä mun kuluistakaan oikein kunnon käsitystä. Palvelussa sain tulot ja menot tasattua helposti erilaisten laskureiden avulla. Hienointa tässä on se, että kaikki tarvittava on aina tallessa pilvessä ja voin vaikka puhelimella päivittää tiedot ajan tasalla. Nyt alkaa pikkuhiljaa näyttää siltä, että tällä voi elättää itsensä ihan täyspäiväisesti. Mut katsotaan nyt hetki kerrallaan.